No niin, tervetuloa mukaan. Tänään tehdäänkin aikamoinen aikamatka, eikä puhuta nyt vuosikymmenistä tai sadoista, vaan mennään kymmeniä tuhansia vuosia taaksepäin. Lähdetään selvittämään ihmiskunnan pisintä ja ehdottomasti tärkeintä aikakautta, esihistoriaa ja sen ydintä, kivikauttaa. Okei, sukelletaan suoraan syvään päähän. Ja tässä onkin se iso juttu, se kaikkein olennaisin kysymys. Esihistoriasta ei siis ole olemassa mitään kirjoja, ei kirjeitä, ei yhtään mitään kirjallista. On vaan kiveä, luita ja hiljaisia jälkiä maaperässä. Joten miten ihmeessä me voidaan ymmärtää niiden ihmisten elämää, jotka eli niin kauan ennen meitä? Tämä on vähän niin kuin ihmiskunnan suurin salapoliisityö. Ja nyt, jotta tajuttaisiin kuinka isosta asiasta me puhutaan, niin tässä on luku, joka pistää kyllä kaiken ihan uuteen perspektiiviin. Uskomatonta, mutta totta. 99% koko ihmiskunnan tarinasta tapahtui ennen kuin kirjoitustaito edes keksittiin. Pysähdytäänpä hetkeksi tähän. Siis aivan kaikki se, mistä meidän historian kirjat yleensä kertoo. Pyramidit, Rooman valtakunta, maailmansodat on vaan se viimeinen hassu prosentti. Lähes kaikki, mikä tekee meistä ihmisiä, sai alkunsa tässä syvässä, sanattomassa menneisyydessä. No, miten tällaista valtavaa möhkälettä aikaa voi edes alkaa hahmottaa? Onneksi arkeologit on tehnyt tämän meille vähän helpommaksi. Ne on jakanut sen 3 osaan, jotka toimii meidän tiekarttana tähän hiljaiseen historiaan. On paleoliittinen, mesoliittinen ja neoliittinen kausi. Eli suomeksi sanottuna vanha, keski- ja uusi kivikausi. Ne kertoo tarinan meidän kehityksestä askel kerrallaan. Katsokaapa tätä aikajanaa. Ihan oikeasti, katsokaa. Huomaatteko ton valtavan, lähes koko palkin mittaisen osan? No, se on paleoliittinen kausi, se metsästä ja keräilijöiden aika. Ja sitten, näettekö ton pienen siivun tuolla ihan oikeassa reunassa? Se on koko meidän kirjoitettu historiamme. Kaikki kuninkaat, keksinnöt ja vallankumoukset, joista me ollaan luettu, mahtuu tohon mitättömän pieneen murto-osaan. Pistää miettimään, ei? Okei, aloitetaan siis ihan alusta. Paleoliittinen kausi. Ihmiskunnan, pitkä aamunkoitto. Tämä on se aikakausi, joka todella muovasi meidän lajimme perustan. Se oli armottoman selviytymistaistelun, mutta samalla myös täysin uskomattomien oivallusten aikaa. Mikä tämän aikakauden suurin juttu sitten oli? No, se on oikeastaan tosi yksinkertainen. Hengissä selviäminen. Joka ikinen päivä oli taistelua. Taistelua ruoasta, lämmöstä ja turvallisuudesta. Maailma oli täynnä meitä isompia, nopeampia ja vahvempia petoja. Eivätkä varhaiset ihmiset todellakaan olleet ravintoketjun huipulla. Miten ne sitten selvisivät? Teknologialla. Ja tässä on ihmiskunnan historian ihan ekat päivitykset. Kaikki olko yksinkertaisista kivenlohkareista, joilla saatiin luut rikki, jotta päästiin käsiksi ytimeen. Siitä kehityttiin hiottuihin käsikirveisiin, jotka sopi täydellisesti käteen. Ja lopulta päädyttiin erikoistuneisiin teriin, keihankärkiin ja kaapimiin. Jokainen pieni askel oli ihan valtava harppaus meidän lajin selviytymisessä. Tämä on se pointti, mikä pitää ymmärtää. Yli 2 miljoonan vuoden ajan meidän kaikkein edistynein teknologiamme oli teroitettu kivi. Ja se muutti aivan kaiken. Se antoi meille pääsyn lihanproteiiniin, se antoi keinon puolustautua ja tavan muokata ympäristöä tavoilla, joista ei oltu ennen osattu unelmoidakaan. Mut hei, ei se pelkkiä työkaluja ollut. Tänä aikana me opittiin hallitsemaan tulta, mikä antoi lämpöä, suojaa pedoilta ja kypsennettyä ruokaa. Me kehitettiin yhteistyöhön perustuvia metsästystaktiikoita, jotka vaativat kommunikointia ja sosiaalista älyä. Ja ehkä kaikkein hämmästyttävintä, nähtiin taiteen ensimmäiset kipinät. Luolamaalaukset kertoo meille, että me ei enää pelkästään selvitty, vaan me alettiin ilmaistaa itseämme ja pohtia paikkaamme maailmassa. Ja sitten tapahtui jotain, joka muutti ihmiskunnan suunnan ihan pysyvästi. Siirrytään neoliittiseen kauteen ja sen mullistavaan ideaan, maatalouteen. Tämä ei ollut mikään pieni päivitys, vaan täydellinen elämäntavan vallankumous. Se teki meistä kulkijoista kyläläisiä. Mutta miksi? Miksi tällainen valtava muutos yhtäkkiä tapahtui? No, koska vanha elämäntapa oli tavallaan tullut tiensä päähän. Metsästys ja keräily pystyi elättämään vain pieniä, jatkuvasti liikkeellä olevia ryhmiä. Kun viimeinen jääkausi päättyi ja ilmasto lämpeni, ihmisten määrä alkoi kasvaa. Vanhat metodit eivät enää yksinkertaisesti riittäneet ruokkimaan kaikkia. Tarvittiin jotain radikaalisti uutta. Ja se ratkaisu oli tämä. Maatalouden vallankumous. Ihan yksinkertaisesti sanottuna se on sen maailmaa järisyttänyt siirtymä, jossa me lakattiin etsimästä ruokaa ja alettiin tuottaa sitä itse. Tämä yksittäinen innovaatio mahdollisti pysyvän asutuksen ja loi perustan ihan kaikelle, mitä me nykyään kutsumme sivilisaatioksi.
Koitahan kuvitella hetki sitä elämää ennen tätä. Pienet, jatkuvasti liikkeellä olevat ryhmät, jotka seurasivat eläinlaumoja ja vuodenaikoja. Jatkuva epävarmuus siitä, löytyykö huomenna ruokaa, väestönkasvu oli hidasta, koska kaikki omaisuus piti pystyä kantamaan mukana, eikä perheeseen voinut syntyä montaa pientä lasta kerralla. Ja sitten vertaa sitä tähän. Elämä maanviljelyn jälkeen. Syntyi pysyviä kyliä. Ruoka-alijäämöt ja niiden varastointi toivat turvaa tulevaisuutta vastaan. Väestö suorastaan räjähti kasvuun, mutta tällä kaikella oli tietysti myös hintansa. Tiiviimpi asutus levitti uusia tauteja ja omistamisesta syntyi eriarvoisuutta. Silti, kun kaikkien enää tarvinnut osallistua ruoanhankintaan, syntyi ammatteja, johtajuutta ja yhteiskunnan rakenteita. Koko meidän sivilisaatiomme perusta valjettiin siinä hetkessä. Okei, lopuksi. Miksi tällä kaikella muinaisella historialla on mitään merkitystä? Meille, just nyt. No, koska tämä menneisyys ei ole kuollut ja kadonnut. Se on se perusta, se kivijalka, jonka päälle koko moderni maailmamme on rakennettu. Se on se näkymätön kivi jalkojemme alla. Nämä yhteydet on ihan suoria, kun niitä alkaa miettiä. Kivikauden työkalujen valmistus, no, se on nykypäivän teknologiaa. Paleoliittinen yhteistyö selviytymisen nimissä on modernin yhteiskuntamme perusta. Ja neoliittinen maanviljely. Se on kehittynyt niiksi globaaleiksi ruokajärjestelmiksi, jotka ruokkivat miljardeja ihmisiä. Perusideat on yhä ihan samoja. Ihan yksinkertaisesti. Se tapa, jolla me eletään tänään, on mahdollista vain ja ainoastaan niiden ratkaisujen ansiosta, jotka kivikautiset esi-isämme keksivät selviytymisen perusongelmiin. Me vain satumme elämään niiden ratkaisujen paljon monimutkaisemmassa versiossa. Ja tämä jättääkin meidät pohtimaan yhtä juttua. Kivikauden työkalut, terotetut kivet, muovasivat ihmiskunnan